No niin, terve vaan tälle kaikille. Meikäläisen nimi on Mr. Foxy Vlogger ja mä sain tota noin ne kilpailijan God of War GTA 5. Nimittäin Gran Turismo. Kyllä. Mitäs ihme? Displays, joo. Pistetäänkö vähän alemmas, pistetään vaikka mihin me pistetään vaikka miinus 60, koska on se hyvä, mä en tiedä. Dark parts, pistetään vaikka miinus 30. Mitä? Selekty. Having the frame rate to the game. High resolution, yes, se just. Mitä resolution on 4K? Ai. tietenkin. HDR, joo. Selvä. 10. Mikä vittu musiikralli? Nice. Kaikki tää. Okei. Welcome. Joo. Left stick. Niin, saisiko tosta vähän aidomman, kun pystyis kääntelee vähän tota, mutta en mä nyt ala. Otetaan toi. Pedal controls. Mitä? Use the right for joo. Use the R2 button. Ah, break. Mikä tää sit? Onks tää sit niinku, mikä tää on? mä en tiedä. Toi on recommended. Control, ei. Care control, joo. Mä en tiedä, laitanko tätä vähän liian pimeäksi, mutta... ollaan beginner. Joo. Yes. Meidän on. Here we go. Katsotaan, mitä tää menee. Oho. Mä kistyks sen laitan vanhas. Noniin. Ei perkele, mä laitan tää liian pimeäksi. Display settings. Ottakaa sinne, mä painan tätä exitiä. You can now play Grand... Joo. Ootas nyt. Tässä mä saan tota kirkkautta vähän suuremmaks. Tää ei mennyt niinku mä ajattelin. Transmissio. Otetaanko manuaali? Ei varmaan ota. Ei vaan. Ottakaas nyt. Tämä on extra. Okei. Joo. Mikä näyttää hienommalta? Vai ei tää ainakaan? Ottakas nyt. Ei, tää on vähän liian kirkas. Vähän tosta vähän. 1.5. Pistänkö vielä 1.7? Näyttää kivemmalta. Mitä? Okei, begin. Do this to begin Gran Turismo 7. Totta vittu. Se on siellä. Ford nickname. Selvä. Foxy.
Foxy Vlogger. Oi, meni vielä. This is the beginner's all control. Joo, otetaan normaali. No niin, ja tuleeko se jonkunlainen aloitus vai? Gran Turismo, 25 vuotta. Oikeesti, mun täytyy katsoa. Näyttää ainakin ihan pärkälä hyvältä. H. Juu. Ei kuseta. Daisuke Takeuchi. Odotan, tunnenko mä ketään täältä. Ollaan porukkaramu. Se on Watanabe. Mikä vittu sulle Watanabe? Ei kyllä näytä. Et tunnistaisin täältä ketään. Ja tästä on tehty siis elokuva, sen takia mä haluan tehdä tästä pelivideon. Koska tästä tuli elokuva. Niin. Nyt tästä tulee mun oma sarja. Keiichi Yoshitawa. Kento Minemura. Eikö? Akira no Kami. Ais. Jumalauta, se on pikkusen kiitä. Hiroshi Samatsu. Akira Saito. Joo, ei kyllä, ei kyllä. Tukka, ei tukkaan mieleen näistä ketään. Anteeksi, yskäisin. No niin, Lewis Hamilton. Sieltä, tuttu. Hamilton. Oi, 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 oi. Ei, mä en voi muuta sanoa, kun tää on vitu hienon näköinen. Oi, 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 oi. Pysynkö tiellä? En. Ei vaan, en mä tiiä. Huhhuh. Kai tää on hieno. On muuten hieno. Se
mä sun varmaan pelaa eniten. Nyt voi jäädä vähän GTA Vitoiden läpi peluja. Kaadun varjen läpi pelu voi jäädä vähän kakkoseksi mittaisi. Ei se nyt niin haittaa. Ainakaan muotoutusteita se ei haittaa. Oi. Oi siinä, minun auto musta niin perkele. Sillä kun pääsee ajelemaan, niin... Tai sitten kun minä pääsen sen rattiin, niin on muuten meno. Joo, sit täällä on sateisia kelejä. Okei, nice. Niitäkin oli sitte, jes. Noniin. Oi siinä. Mustangi. Kauankohan tää aloitus kestää? Haluaisin ajaa perkele. Joo. Tää on kaikenmoisia autoja täältä vaan löytyy. Joo. En tuu varmaan pääsen. En tuu varmaan niinku tota noin niin. Pääset tekee tommosta. Kyllä se on autoka tolleen, kun minä tolleen yritän tehdä. Pääsekö ohi? Ohi päästiin. Noniin. Siellä sitten. Oi, sinne meni lampu. Oikeus Lamborghini, tässä on. Älkää nyt sitten Mustangia tuho, perkele. Jos mä näenkin, että tässä pelissä yksikin Mustangi tuhoutuu, niin mä en pelata. Ei vaan. Oi. Kaunista. Onko enää kaunista, kun minä pääsen ajan? Gran Turismo 7, tää Real Driving Simulator, kyllä. No niin. Aamu sarastaa. Sara, hello, so you must be Fox Vlogger. Hell yeah, yes I am. For your new adventure, I see. Yes. My name is Sara. You guide this world of Gran Turismo. Nice to meet you. Nice to meet you too. Let me start by asking you first. Okay. Have you ever traveled the world of Gran Turismo before? Onko mä? Ottakaas nyt kun täytyy muistaa. Have you ever traveled? On tottahan kai. Siis on mä ennen niinku Gran Turismo 6 pelannut. Ja tälleen. Tää on mun ensimmäinen. In this world of Gran Turismo 7, there are things that have not changed from before. Okay. And then there are things that have been newly added. Okay. Things evolved fast and win races. Yes. Collect cars and learning about the fast culture, of course. Okay. Foxblocker, let's get out there and explore the rich world of Gran Turismo. Okay, first of all, you need a car. The used car dealer offers prices, so let's go and check that out. Okay, käytetään autossa. Nice. Mä haluan joku hyvä.
Andy. Hello, you must be on your first report. Yep. My name is Andy. I'm the owner of this dealership. Nice to meet you. Nice to meet you too, edelleen. Right now this... Okay, nice. Sä voin nyt valkata auton. Andy, could you give Fox Walker some after picking the first car? Okay, no problem. When choosing your car, I was sent the PP. Pepe, mitä vittu? I didn't this look and price. Pepe, standard performance points, yo. And how fast that car is. Yes, the Pepe is to give you overall of how fast a car is. Oh, yo, mä tajusin jo. Taking into account the power. Okay. The height of Pepe. Joo. As you begin to... Joo. Mä tajun. Mä kyllä tajuan nää jutut jo. Onneksi se vastannut mun puheluun. Mä ajattelin, että oltais voitu tehdä sen kanssa. Mine live, mutta ei vasta. Tää on Dodge, kattokaa. Jei. Mitäs auto täällä on? Lamborghini Uima. Mitäs mä nyt saisin? Anteeksi taas. No, tietenkin mä saan tästä. Heti, koska mulla on nyt 2 000, jos toi nyt sitä tarkoittaa. Vai pystykö mä valkata jonkun tästä? Ei pysty. Aattelin. Okei, näistä. Pepe, mikä se on? 355.55. 353.03353. Tää on nopein, eikö se on näistä? Juu, on. Jes. Täytyy ottaa sitten tämä. Mikäs tää oli? Joo. Noin. On se nyt aika hieno. Ja hei, level 1 vasta, yeah! Venue process car game, So, pick up lots of cars and get your collector level. As you pick out of the first car, congratulations. Yeah, so Foxville, this will be your first car. No, siltä näyttää. Once you leave here, I go into your garage and check out your new car. No niin. Täytyykö nyt häipää vittuun täältä näköjään? Okei, mitä sitten tapahtuu? Garage is now open. Joo, täytyy mennä. Oh, Dali. No niin. This is how home base and switch card settings. I look at your collection. Joo. Tota kirkkautta mun täytyy vähän säätää. Mikä tää on? Tätä se on nollas. Ei. Eikö mä saa enää kirkkautta nostettu? Voi persi. Ei mitään frame ratea sentään. Ei. Tätä olis mennä nostanut vaikka tuonne maksimiin. Etteikö hän hyödyttänyt paskaa? Vai hyödyttikö se? En mä tiedä. Ei tainnut. Ei voi mitään. Okei. Joo, mitä sitten? Onko se sitten tää? Car collection. Juu. This is your car collection. All cars. No, ei tää nyt kyllä hyvältä vaikuttaa. Vielä alkuunsa. Missäs täällä on mun autoa?
No, täällä se on. Pieni yksinäinen. En mä nyt tota olla lukemaan se tarkemmin. Saanko mä nyt lähteä kisaan, please? Aha, kahvela on auki. Oi, ihanaa. Kelpais pieni trumpet. Okay, sword it in the woods. This is a special place. Oho, mä vain skippasin tuon. The result of all special menus for people. Come on, Fox Walker, let's go inside. Ah, en mä edes skipannu noita. Mä menen itsestä. So you are Fox Walker. Joo, kaikkihan hei mut tuntee vita. Menu books. Start. Living your car life. Yeah, ensimmäinen saavutus. The first menu. Joo. Saanko mä nyt niinku aloittaa tämän? Minä tein tämän. Tässä on mennyt niinku 21 minuuttia ilman, että mä oon tehnyt yhtään mitään niinku kisailu. Ei tämä ole reilua, hei. Sori katsojat. Mä en tiennyt, että aloitus on näin pitkä. Ei vaan tää on kumminkin tätä ihme tutoriaalihommelia, niin... Ei voi mitään. Pääsenkö mä nyt ajaa, please? Oi, Ford Series is now open. No niin, nyt päästään ensimmäiseen kisaan. Showcase is now open. No niin. Siis joo, kyllä. Nyt on varmaan akku tarpeeksikin. Juu, 100%. Mennään Amerikkaan ja ensinnäkin. Tänne. Joo, enteri. Huhhuh. 3RD Pleasure Hider. Juu, mä pääsen heti ykköseksi. Display settings. Display, joo. Ei, mitä mä tein? No, tää on sitten tän näköinen. Mä voin pistää. Hienon näköinen tää peli. Eiku. Hetkinen nyt. Nyt nää kyllä on oudot, nää control settings, ei nyt sitten. Siis ei. Onks tää sitten se, että nyt painetaan niinku... Noniin. Nyt nää on sellainen niinku pitää. Tai no vaan mua nyt häiritsee tää, ettei oo. Sitten laittaa tää niin päin. Siis odottakaa nyt. Display settings. Image settings. Hei nyt. Tää. Joo. Okei. Okay. Mut onks tää oikeesti? Display car name. Joo. Anteeksi taas. No, ei voi mitään. Oi. Oi. Eikä, et siin tää on ihan vitu hienon näköinen peli, mutta... Ainoa vaan, että mä kusin nää grafiikoitten kanssa, niin tää on vähän... Shit. Mutta ei hätää, mä lupaan sitten, kun tulee ensi video tästä, niin sit mä lupaan, että on saanut vähän kasattua tätä tota noin, niin nää settingsit ihan kuntoon. Oho, tai toiseksi pikakierros. Näähän menee aika nopeasti. Joo, älkää tulko eteen, niin vittu voi painaa pöytiä, niin okei, tää on prosessi. Okei. En mä kyllä noita kahta vikaa saa saatana. Se piti olla kolmas tai suurempi, mutta en mä nyt noita vittu enää kiinni. Vai saanko? Miettikää, jos mä saisin noin kaksi vielä kiinni. Ei pääse.
Ei millään pääse, eikä pääse, ei pääse. Nope. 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 En luota itseäni nyt tällä, juu ei, ei ei. Oh, olin kolmas. Ei voi mitään. Kolme tai suurempi, kusetusta. Clean Racer, jei! Tonne. Kattakaa, siellä näkyy toi Suomen lippu tossa Pietarossa. Clean Race bonus, jei! Nyy, nyt alkoi tapahtua asioita. On kakkoslevukivi. Ihanaa, ihanaa. Tässä pystyy vielä kattoo tänne. Mein, katso tää ensimmäistä. Olen pahoillani siitä. Koska mä nyt haluan ihan siis muodon vuoksi. Joo, en mä tiedä. Mä täytyy katsoa näkö asetukset ihan tarkemmin ennen kuin tää video loppuu. Purvilla. Ei. Vibration, joo. No onko? Joo, onko. Tästä se pitäisi tulla. Noniin. Kuusen laitetaan vaikka kymppiin toi. Tää voidaan laittaa vaikka kutoseen. Ei kun laitetaan vitosen. Noin. Hei joo, nyt. No niin, nyt alkoi niinku tapahtua asioita. Tota vähän tohon. Eikö joo. Tota vähän tohon. Hei, nyt alkoi tapahtua asioita. Koitetaanko vielä uusiksi? Koitetaan vielä uusiksi. Pärkki. No niin. Nyt niinku nähäänkin jotain. En mä nyt kahvilaan perkele halunnut mennä, enkä mä nyt... Ei. Hyi. Paljon sitä on kestänyt. Mennään toi, mikä se oli, Aasiavi. Kun nähdäänkin jotain, katsotaan. Nyt on niinku meidän prioriteetti päästä ykköseksi. Ja siis tän reissin jälkeen tää loppuu tää video. Mä tiedän, mä en oo... No. On nää vähän parempa. Sheet. Nyt alkoi vähän niinku sujua. Kattokaa nyt. Joo. Pääsäkö vielä Honda ohi? Kyllä mä pääsen. Honda päri. No ne. Moving on up. Hell yeah. Päistäkää. Päästäänkö me ykköseksi? Kyllä, päästään ykköseksi. Hell yeah. Mitä vittua tämä on? Melkein lähti hallinta tästä autosta. Se olisi ollut kiva. Heti kun päästään ykkösen, niin tulee karma ja se... Ei nyt. No voi perkeleitä. Nyt me mentiin näyttävästi, kirjaimellisesti mentiin näyttävästi vittu maaliin.
No niin. Clean race bonus. No en mä nyt tiedä tosta lopusta, ei se on nyt ihan clean racei ollu, mutta... Oh, nyt meillä on kaikki Hondat vai? Ei ku mitä, Mazda, Honda, Toyota, juu. Nois. Kaadutaas nyt tää vielä tähän loppuun, kun meikäläinen pistää. Jältä niin meikäläinen, ei vittu, tää näyttää hienolta. Ihan oikeesti, herra Jeesus. Täs mä haluun nähdä, mitä sillä autolla vittu tapahtuu. Mitä sillä autolla tapahtui, kun se veti yhtäkkiä se mun hieno sivuluisuhommeli. Tää on hieno, kun tää näyttää tää replay. Mä en muista, oliko Gran Turismon kutosessa, oliko siinä sama homma. Että se näytti sen replayn, tais olla kyllä. Kyllä siinä tais olla ihan sama. No tos mä vähän puuppasin, mutta ei kai se nyt mitään väliä. Ja sieltä. Mitä helvettiä tossa tapahtui? Mihin mä osuin? Että auto alkoi vetää jotain vito. Sitten kattokaa nyt. Mitä helvettiä tossa tapahtui? Oliko se niinku vaan ihan joku karmaisku? Näytti tulee kieltä tolleen, jonka ohi mä menin. Taas varmaan olla. Mut kattokaa nyt tää viimeinen. Tää kattokaa nyt. Ette voi sanoa, että on hieno. Ette. Tai no okei, okay, mä ajattelin, että tää olisi mennyt hienommin, että jos törmät on seinä, mutta kattokaa, no kyllähän se nyt on aivan mainiosti. Aivan vaan mainiosti meni tuohon noin, juu. Miettikävä, jos toi ei olisi ollut vikakierros. Oltais oltu aika moisessa kusessa. Mut joo, tää oli ensimmäinen osa. Gran Turismoa, siis eikä tule olemaan viimeinen, koska mä tuun tätä kyllä pelaamaan. Ja tälleen. Joo. Jos mä saan Poenikselta yhteyttä, niin sitten tulee vielä Minelive, mutta luulisin, että se varmaan nukahti. Mutta joo, Gran Turismo jatkuu huomenna. GTA tulee ehkä tänään vielä. Ja joo, kyllä. Ja ei mulla varmaan muuta ihmeenpää tässä sanottavaa ole tässä lopussa, että helkkari hyvä peli. Tulen pelaamaan tänään, en tänään vaan, tulen pelaamaan tämän läpi ihan kokonaan. Ja joo, ei tässä muuta. Mr. Fox Vlogger kiittää kuittaa ja tilatkaa kanava ja pistäkää peukkua. Jos haluatte lisää, jos ette halua, tätä tulee väkipakolla, koska minä en tätä lopeta. Ja tota noin, niin joo. Niin. En mä tiedä, mitä tässä loppuun sanoisin, mutta Mr. Fox Vlogger kiittää kuittaa ja se on morjens.